Hups. Tipes rälläkkä. Apu. Se vähän purkeentui. Ne on nyt leikattu auki. Niin saa helpommin eristettyä ton tuliseinän tonne kabiiniin. Tänne koteloon olisi vähän hankala päästä, saada kunnolla tukittua sen, niin nyt pääsee helpommin. Ei ollut tarkoitus aluksi kyllä leikata pois noita, mutta ei sitä nyt ihan hirveästi painoa säästy, mutta nyt ne on pois. Pääsee tekemään. Kyllä nekin jonkun verran paino kuitenkin. Muutaman kilon kappaleen ja sitten noin takapöksit lähti tuolta kanssa. Takapää on leikattu auki. Tunnelia pukkaa. Kyllä. Vähän tekijän sen näköä. Sillä aika kun Pete hitsailee siellä kardanitunelia, niin. Mä tein tänne tämmösiä palikoita. Tää toinen. Tää oli tähän. Mikä sopii tohon. Kun nyt tää jää auki, niin sitten ajattelin, että laitetaan tämmöiset palat tähän. Kun sitä palaa on, niin tiedätte kyllä mitä tonne kertyy ja paljon. Tehdään siihen tämmönen pieni pala. Näin. Sitten se siihen kiinni. Niin tulee paljon vähemmän siivottavaa. Sitten tähän vedetään joku alumiinipelti kiinni. Tulee hyvä. Pete hitsas ja vähän rälläkä. Ja täällä sitten. Täällä on nuo palat. Ja seuraavaksi pitäisi laittaa vähän mössöä. Ja popparilla kiinni sinne. Tsadam. Sitten se lähtee. Toinen tulee siihen viereen. Sitten on jo suuri osa tosta tukittu ja nää puuttuu sitten tuolta vähän koteloa ja muuta. Mitä puuhaa kaasupoljilta siinä? Joo. Kelliinkin sinne putkeen. Eikö se tuohon reunaan tuu? No, on se nyt niinku oikealla paikalla, että se on oikeanpuolinen polin ainakin. Ei, mihin on tottunut. Se on varmaan jonkunlainen stoppari sitten vähän tonne alle vielä. Juu. Varmaan kytkimelle kanssa ainakin. Joo. Tässä on yhdellä malla joku sellainen polkinen paikalla. Niin on. Eikö se ole jo mittarin teline ja paljon muutakin paikallaan. No. Hyvin edistyy. Semmosta niistä tuli. Ihan siisti. Vielä on vähän tukittavaa tuolla, mutta suurin osa on jo peitossa. Pete tekee tänne perään laippoja, päästään tätä tekemään seuraavaksi. Ja tuonne laipat ja siihen tehdään jonkunlainen kehikko. Mitä täytyy koko perä kasata ja tehdä vähän törmäysrautoja. Se olisi tämän päivän agenda saada se sinne ja sitten kuivasumppujutut tuonne. Tehostin tulee jonnekin tonne kulmaan. Ulkoinen vesipumppu tulee kiinni tuohon syylläri. No, on siinä askareltavaa tälle päivään. Terve! Otetaan tämmönen pika tutustuminen yhteen aiheeseen, mitä mä oon tässä nyt vuoden verran vähän harjoitellut ja vähän ehkä innostunutkin. Ja käyttänyt tässä auton suunnittelussa.
jonkun verran avuksi, mitä vaan pystyn ja keksin. Tietysti kaikessa muussakin, mutta kyseessä on siis 3D-suunnittelu ja 3D-tulostus. Ja tässä nyt nähdään esimerkiksi, tässä on meidän näyttö, eli AIM-näyttö, ja mun piti saada se jotenkin sinne autoon kiinni. Ja tietysti olisi voinut tehdä sille jostain alumiinistaraudasta jonkun semmoisen telineen, että millä se tulee sitten siihen rattiakselin johonkin lähelle kiinni. Mutta mä päätin, että mä suunnittelen ja koitan tulostaa siihen semmoisen muovisen telineen. Ja tässä on vähän semmonen, mitä mä suunnittelin, eli siinä olisi nyt vähän niin kuin tuommoista lippaa samalla, että se on vähän aurinkosuojaa sille. Ja sitten se tulee tuolta alhaalta kiinni rattiakseliin. Ja siinä on vähän tukea sitten. Se pultataan täältä takaa kiinni tuohon näyttöön. Ja tosta tulee piuha läpitteen. Ja semmonen siitä olisi tarkoitus tulla. Vielä en kokeillut tulostaa, että tämmöiset muodot on välillä vähän haasteellisia, kun siinä on vähän joka suuntaa muotoa, mutta katsotaan kuinka se onnistuu ja kuinka se sitten sopii autoon. Että ihan netistä löytyi oikeastaan kuvat ja mitat tälle näytölle ja missä kohtaa siinä on kaikki kiinnityspalikat. Ja niin kuin tästä nähdään, niin tässä on tämmöisiä piirroksia, niin kuin mihin pystyy ihan todella tarkkaan määrittämään, missä mikäkin piste on ja kuinka paljon tästä pisteestä on tohon pisteeseen. Ja siis tää on tämmöiselle datanörtille aika mielenkiintoinen aihe ja sillä on kiva suunnitella ja varsinkin sitten kun niin kuin suunnitelmasta tulee totta, eli toi 3D-tulostin sitten niin kuin mahdollistaa sen, että se mitä sä oot tässä tehnyt ja suunnitellut, niin sitten hetken päästä se on sulla käsissä se palikka. Ja se on se kaikista siistein osa sitten tässä. Mutta nyt kun tää on suunniteltu tässä Fusionissa, niin sitten tää viedään tommoseen 3D tai tommoseen sliceriohjelmaan, joka tulee 3D-tulostimelle. Ja tässä nähdään sitten valmis kappale kerroksittain, eli kun toi tulostin alkaa sitä tekemään, se tekee sitä alhaalta ylöspäin, ihan miten päin se kappale asetetaan tähän pedille ja se tekee kerroksittain. Tämä on nyt määritetty 0,2 mm kerroksia tekee, eli vie aikaa aika paljon. Eli näillä mun säädöillä niin tämä veisi aikaa nyt sitten vähän reilun vuorokauden. Joo, ei sitä ainakaan jaksa katsella siinä printerin vieressä, kun se sitä tekee, mutta ensimmäiset kerrat on aika mielenkiintoisia, kun sitä alkaa sitten tulee siihen ja aina ne tulostukset ei mene niin kuin olisi toivottu, että sieltä tulee ongelmia ja kaiken näköistä langan kanssa ja se voi ihan loppuvaiheessakin mennä ihan pipariksi, ihan sama kuinka pitkä tulostus sulla on, niin siinä ei auta mikään muu kuin koittaa vähän säätää uudestaan ja aloittaa alusta. Mutta tommoset perus 3D-nauhat, niin se ei ole kovin kallista, että tää ei sillä lailla niin kuin ole kovin kallista kokeilua, mutta sitten sitäkin mielenkiintoisempaa. Mutta tosiaan tässä nähdään, se alkaa pikkuhiljaa tekemään kerroksittain sitä ylöspäin. Tekee tämmöisiä tukirakenteita tänne sivuihin ja sitten kun päästään loppuun, niin siitä muodostuu koko meidän näyttöteline. Koitetaan nyt viedä se tuonne tulostimeen ja katsotaan mitä siitä tulee. No niin, ja tässä nähdään tulostin. Mä oon itse tehnyt siihen tommosen kotelon ja se on lähinnä sen takia, että saadaan vähän lämpöä hallittua. Ja sitten kun tää on nyt mulla kotona tää tulostin tässä näin, niin se
jonkun verran suhisee ja pitää ääntä, niin tuo myös vähän vaimentaa sitä ääntä, niin ei sitten haittaa muuta elämää hirveästi. Saa surista rauhassa. Tässä näkyy, eli kyseessä on Crealityn Smart Pro-tulostin ja se on nyt tonne koteloitu sisälle. Tällä hetkellä tuolla, no siinä on toinen tulostin tuossa päällä, joka nyt syöttää lankaa tuohon, se ei kuulu siihen normaalisti. Mutta idea on, että lanka tulee päältä, siellä on rulla lankaa ja se syöttää tänne koneelle tuolta ylhäältä sen langan ja täällä sitten tulostinpää alkaa tuohon pedille piirrellä ja pedi liikkuu siinä sen mukaan mitä me siinä äsken siinä ohjelmassa säädettiin. Ja nyt sitten täältä näytöstä valitaan meidän näyttöteline ja painetaan playtä, niin se alkaa lämmittää petiä ja sitten suutinta oikeaan lämpötilaan ja sitten alkaa tulostaa. Katsotaan mitä tulee. Niin. Eli siitähän tuli ihan siisti. Kiiltävä. Tosiaan täällä on näitä tukirakenteita. Mitä nyt koittaa vähän karsia. Eli kun se tulostaa täältä alhaalta ylöspäin, niin eihän se pääse eihän se voi tyhjän päälle tulostaa niin kuin tätä yhtä seinää. Niin se tekee tämmöisen tukirakenteen, joka sitten pitäisi lähteä suht helposti irti. Kokeillaan. Pitäisi. Tää on tämmöistä perkaamista näiden isompien kanssa. Toki pienissäkin on jotain. Riippuu tulosteesta. Mutta joo, kuten näkyy, kyllä näistä tätä siistimistä on. Tää jää takapuolelle, että se ei jää näkyviin koelautaa vasten. Ja näyttö tulee siis tänne kiinni. Ja siinä on semmoset kumit, mitkä menee tonne ja tulee pulteilla takaa kiinni. Silloin meillä on tämmönen aurinkosuoja silleen ja täältä alta saadaan se näyttö kiinni sitten tukevasti tuohon autoon. Tää ei juurikaan jousta, että tää on aika jäykkä. Mutta tämmösiä pystyy tekemään esimerkiksi 3D-tulostamalla. Muita esimerkkejä. Tässäkin on tähän vähän samaan projektiin liittyen rattianturi, eli kokeillaan laittaa nyt autoon eli kääntökulman tunnisti. Saadaan logeihin sitten semmonenkin tieto. Tänne tulostin tänne sisälle holkin, mikä sitten sopii taas meidän rattiakseliin, niin saadaan tää sopimaan siihen. Ja sitten tässä on vielä yksi, missä mä käytin itse asiassa 3D-skanneriakin autossa. Niin tää on semmonen kiinnike ohjaustehostimelle. Toinen puoli tulee turvakaareen ja toinen puoli tulee sitten siihen ohjaustehostimen torpeen. Ja pultilla kun kiristetään tosta, niin se pysyy hyvin paikallaan. Nämä suunnittelija, nämä on kokeiltu nyt tulostaa tuosta nailonista, mikä on vahvistettu hiilikuidulla. Eli nämä on aika vahvoja, ei oikein kääntämällä saa kovin helposti kyllä poikki. Varmaan saa, kun väkisin vääntäisi, mutta
Mutta on sitten paljon kovempaa matskua ja kestää isoja lämpötiloja ja muuta. Niin. Mutta semmoista. Ei pitkästytä enempää, tällä mennään takaisin tallille, mutta se, että kaiken näköisiä tämmöisiä on mielenkiintoista käyttää apuna noissa auton rakentelussa ja tää on ihan kiva homma. Jes. Tässä on nyt minkälainen siitä tuli. Se vähän suojaa auringolta, sitten voi vielä muokata. Tehdä siitä vähän isomman lipan vielä. Mutta nyt se istuu sinne. Ja muutenkin toi tulostus ei ihan täysin onnistunut, niin kuin takapuoli on vähän tommonen. Mutta se tulee tänne rautaan kiinni. No, suht tukeva, ei hirveästi heilu. Ja toi lauta sopii siihen. Sillain. Näyttökin. Niin vähän osien mallausta se ukko jäi nyt sinne. Sitten tuli pysyvä osa. Tässä on IP-ruuvilla, pitkällä poraruuvilla, tuohon selkärankoon. Kyllä pitää luukkua kiinni. Koputa sitten, kun pitää avata. Irlannissa sitten pääset pois. Ehkä. Kauhea pala. Ei näytä, että autosta mennään. PX:n tuulilla. Niin on. Markittaa tumpputeilistä sinne jo ja siellä on tehosti jo paikallaan. Ja mä rein tonne nää Niin. pikku päätylaput sinne. Täältä pääsee sit lähtee takaraudalla. Se on niin alhaalla tähän perään verrattuna, joutuu kääntämään ylöspäin. Noniin, pöntöille pönttö. Oliko öljyäkin pataa sisällä? Sun pitää avaa korkkia, kuunnella korvalla, mitä sä et kuuluu. Tuleeko ne vikakoodit tulee, mikä moottoria vaivaa? Ui! Sinne kuulumatonta ainetta. Se on hyvä. Ei käy turvakaarissa kiinni. Aika lähellä, mutta ei Lähellä. Ei oo kiinni. Vähän teki mieli hitsata kyllä siihen. Ei hitsattu. No hyvä. Sitten seuraava takapää. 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 Peräpää. Mitä epäduunaa? Pizzaa. Akku tulee tuohon. Akkumalaattori. Mikä siinä vieressä joku tällikin? Ilokaasupullolla tuo. Siihen tulee vaikka kuljettajien juomapullo. Juomapullo. Ei, meillä ei kustilla juomaa anneta perille. Ja sammutin tulee siihen. Sammutin järjestelmän pullo. Nonne. Perus. Aivan timan. Suoraan ja pikkusen se väpisee se terä, mutta olosuhteet huomioon ottaa aika hyvin. Myös tommonen neliskanttinen törmäysauto. Ai tekijän huomioon Niin, siis kyllähän mä oon sitä käynyt suoraan, mutta toi jotenkin vähän väpisi. Tuli tää takaosa tälleen tämmöstä 4 palkkia, niin tuli tuo törmäysrautakin. Tulee tollanen 4. Helpompi tehdä, uusia. Se on tehtaalla tehty, niin se täytyy sopia. Oo. Mutta aika kauas jää
eräkulmista noin. Se joustaa joku 15. Voi vähän nojata sulla. Miten mä kuvaan? Jonkun verran pääsee joustamaan. Säkin oot tehnyt jotain tää. Joo. Siellä on nyt tulipellin sisäpuolelle jää sammutin ja aku. Joo, ne alkaa telineet niille tehty ja tehostineen pumpulle ja muutama puohotussäiliö vielä tänne takatilaan, mutta ne oli vissiin vielä suorana peltinä jossakin tuolla. Niin no. Odottaa veten tekoja. Mutta toi akkukin on nyt, se on Super B. Eli siellä ei ole mitään litkua, se on litiumia pelkästään, eli vähän niinku kännyköissä on. Onko se Skodasta otettu, eikö ne on Super P:tä? Ne on. Skoda Super P. Se on kun Super P:tä googlaa, niin ei tuu toi akku ensinnä, kyllä tulee Skoda. Mut joo, se on litiumia, eli se painaa ehkä joku 3 kiloa, 2 kiloa. Joo, sitä luokkaa. Siinä säästää äkkiä toistakymmentä kiloa painoa. Okei, ei nyt ilmaisia on, mutta kokeillaan kuinka se toimii. Lompakot lähtee 2 kiloa ja akku painaa 2 kiloa. Miten se painosäästö sitten lasketaan? En oo päässyt kärryille, mutta... Niin. Paljon lyö seteliä pönttöön. Kyllä se lompakosta lähti enemmän, mutta tää on lähtenyt lapasista tää auto nyt muutenkin. Että koitetaan nyt mahdollisimman kevyttä saada aikaiseksi. Katsotaan mihin painoon päästä. Seuraavaksi olisi täällä varmaan Zyyleri. Kyladen. Varmaan tuo seinääkin pitäisi vähän tohon jossain vaiheessa hammutella. No se ei nyt kerkee sit. Niin, noitte viime työtä. Keväämmä syssyn. Viime työtä sitten. Aika monta niitä viime töötä. Zyyleri. Eikö siinä ole lista, mitä on vielä tekemättä? Ei ole paljon. Maanas. No niin. Väärä auto. Ai joo. Siellä olisi Torguet radiator. Iso Zyyleri. Sinne. Huomenta taas. Tää olisi viikonloppu, joka pitäisi touhuta paljon. Meillä on nyt semmoinen tilanne, että on viikko aikaa saada auto Martteliukselle pakosarjan ja pakoputken tekoon. No auto ei ole tietysti ihan valmis vielä siinä vaiheessa, mutta pojat pääsee tekemään ne mitä tarvii, että meillä on siihen aika hyvin kaikki mallillaan. Ja moottorin on melkein kaikki, vielä odotellaan mäntiä ja kankia nyt KKD Motorsportilta. Siellä on vähän Diamondilla toimitusongelmia männän tappien kanssa, mutta uskoisin, että niin sieltä kohta tulee. Sieltä tuli nyt jo kampiakseli ja nyt joudutaan meneen tuolla Eaglen kampuralla, joka on siis stroke-kampura kuitenkin. Ja siis 3,4 litrainen tulee tuosta moottorista. Ja nyt aikataulujen takia mennään tuolla Eaglellä. En usko, että senkaan mitään ongelmaa. En ole kuullut, että siinä olisi mitään ongelmaa kellään ollutkaan. Niin KKDlta saatiin aika nopeallakin toimitusajalla se sitten hoidettua ja kuntoon. Että vielä kun saadaan loputosat, niin Rami saa sitten moottorin kasaan. Mutta muita osiakin on vähän tullut. Ja on keräilty tässä näin. Tässä on Autoracingiltä tuli jonkun verran jarrunippeleitä plus sitten Finjektorilta anturia. Eli jokaisen jarrulinjaan tulee sitten painetieto. Päästään lukemaan mitä siellä lokeista, mitä siellä tapahtuu. Ja sitten noi jarruvalot ja muukin toimii sitten painetiedon avulla. Ja tässä vaiheessa oikeastaan huomataan kuinka iso valikoima esimerkiksi Finjektorilla on.
tässä auton rakennusvaiheessa, kun nyt rupeaa tulee sieltä vähän enemmän ja enemmän pakettia koko ajan, että tässä on mitä vähän tekee, niin siinä on AN20-letkua, mikä on aika jytkyä jo, mutta tästä on kaikki vesiletkut meillä. Ja näitä liittimiä tulee sieltä, niin kuin näkyy niin kuin käteen kun vertaa, niin on aika jytkyjä. Mutta kaikkia muitakin AN-liittimiä löytyy Finjektorilta. Lähes mitä vaan. Kaikki vesi- ja öljylinjat ja sanoin jo öljylinjat. Mutta siis ahtimen öljylinjat, ei moottorin öljylinjat. Kaikki tulee sieltä Finjektorilta. Ja kaikki on mustaa letkua meille. Hyvä juttu. Mä tykkään mustasta. Ei kaksimielisyyksiä. Ja täällä paketissa muutakin. Elikkä päästään vähän mallaileen, niin siinä on AN4 jarrulinjaa, tulee noita säililtä sylinterille tulee AN4. Ja sitten on vähän puolia ja kauhea kasa kaikennäköisiä antureita, mitä pitäisi sovittaa tuonne autoon. Pääsee sitten TT-Speedi kattoo viimeiset paikat, että missä ne anturit on ja pääsee katkaisemaan johdot oikeisiin mittoihin. Samalla näkyy nämä takaflektit nyt, mitkä pitäisi sovittaa. Eli tässä on kyse nyt, tää on vähän erinäköinen, koska tää on Spallin PVM-versio. Ja tätä pääsee ohjaan suoraan esimerkiksi Ekulla. Tähän ei tarvii edes PDM:ää. Niin pääsee portaattomasti ajeleen sillä. Saadaan käynnistyyn flektit silloin kun halutaan ja lähtee portaattomasti päälle lämpötilan mukaan. Niin pysyy lämmöt paremmin kontrollissa eikä ne sitten seilaa sen takia, että tai virrat seilaa, että kun ne menee päälle pois, vaan ne vaan hissukseen vähän muuttaa nopeutta ja se toimii silleen. Ja sitten tosiaan auto on vähän saatu aikaiseksi. Siellä nyt öljyn suodatin laitettiin tohon ja sitten vähän kuivasumpujärjestelmää on mallailtu, että päästään letkuja ja näitä kamojen paikkaa vähän miettii. Siinä on vähän semmonen, innostuuko kaikki, mutta toi öljyn jäädytin tuli tänne runkopalkin viereen. Sillä on hengitystilaa siellä, siihen tulee flekti. Että kuitenkaan se ei laiteta tänne keulalle sitä, koska se on vähän arka paikka aina. Jos tulee kolari ja öljyn jäädytin, joku letku menee rikki, niin me ajot oli sitten siinä aika liki, että jos tulee iso vahinko siitä. Niin se on nyt suojassa tuolla ja se on kylmällä puolella, siellä ei ole kovin kuuma kuitenkaan ikinä tolla puolella. Ja koska kuitenkin aina sivuloisussa, niin se ilma ei tule kuitenkaan aina ihan suoraan kuitenkaan sille kennolle. Niin flektin kanssa sen pitäisi kyllä tosta auttaa sen mitä tarvii öljyn jäähdytyksessä. No, sehän me nähdään kuitenkin jonkun ajan päästä, että miten se toimii, mutta en ole ensimmäinen, joka näin on tehnyt ja vissiin on kuitenkin toiminut, että sillä mennään. Samoin täällä on nyt sitten vähän jarrujuttuja tullut. Siellä on noita AN4 tehty jo. Ja sitten siitä lähtee etujarrulinjat tekee ja kaikki loput tänne. Takana on syylläri löytänyt paikkansa. Niin se on siellä hyvin jemmassa. Siihen tulee sitten vesipumppua. Ja niitä letkuja tähän suunnitellaan ja mistä ne viedään sitten auton alitse. Tosiaan tää syylläri on täällä takana aika hyvin jemmassa, että on kaukana kaikesta. Jos vähän nojailee ja törmäilee, niin ei pitäisi tulla mitään onkele. Tää on niin avoin tää perä, että kyllä saa aika kovaa osua, että tulee mitään semmoista vahinkoa. Mut nyt odotellaan, että muut tulee tallille kanssa, niin päästään alkaa kimpas touhuun ja mä pääsen jo nyt aloittaa vähän letkuhommia.
Kova jätkä on laittanut teippiin siihen, se ei leviäisi se pää, mutta... Ei se ei haittaa sun valmiiksi tollaan sitten vähän levällään. No, jos se saa tungettua sitä liittimää reiästä läpi vaan. Ensimmäisen saa laittaa vaikka toiselta puolelta, jos tarvii. Jos ottaa ne liittimet, se helpottaa. Mut joo, jarruliittimet on siis AM3. Ne tulee tämmöisellä helmellä sitten kiinni tää liitin tähän letkuun. Eli eka pitää saada tää täältä. Sinne meni. Noin. Näin, läpitte. Sitten se helmi tulee tänne teflonikuoren ja tän metallipunoksen väliin. Annetaan sille vähän maukkua, että se menee perille saakka. Ollaan kohteessa. Ollaan kohteessa. Se on ihan pohjassa. Sitten mä laitan vähän luikastetta. Tää liian erikoisteflonia. Ja sitten liitin sinne reikään. Sitten vaan lopuksi kun kiristetään tämä, niin meillä on aika monta baaria kestävä jarruliitos. Me pari on yleensä jarrutella. Jos sattuu joskus tarvitsee. Niin. On se hyvä, että on jarrut, jos sattuu tarvimaan. Joku törttöilee, että joutuu vähän hidastamaan. Aja syliin. Noin, sitten vielä se toinen pää koitetaan saada. Kuuluu semmonen ääni, että se on varmaan leikannut kiinni se kieli. Semmonen, siinä on yksi jarruletku. Kelaan sopiiko se paikalleen. Jollain kiinnikkeellä voi laittaa sen tuonne ylös sitten kiinni. Onks muuta kuin nippusiteet? Metallisia nippusiteitä. Poraruuvilla se on vaikea, nippusit. Niin. Siellä se menee. Jos se tulee kiinni, niin se on ihan siistiä. Sillä lailla. Sitten enää 60 samanlaista saa suorittaa. Tuossa loppuu liittää ihan Mitäs suunnittelee sinne pakaajan paikkaan? Vähän on ahdasta tosiaan kautta. Rajoitetaan kääntyvyyttä vähän. Päivä. Täällä on stang. Ja kun saa sen näin jotenkin kiinni. Hei, mä luotan sulle. Kato nyt kaveria, ei kannata luoda. Sinne se menee. Tekee vaan. Ajaa vaan. Tulee vakaaja siinä. Näkeekö täältä kuvasta mitään? Vähän tummaa. Ei. Kallistuksen takaa. Ai se toimi niin päin. Varmasti kallistuu. Tosiaan rallikorsan sopista tuli tanko. Siitä tuli paikka sille. Vielä mahtuu peränpultteihin hienosti. Toinen puoli onkin täällä jo hollillaan. Saadaan aika helposti tehtyä kallistuksen vakaaja siihen. Toinen puoli vielä ja sitten vähän pikkiliimaa siihen. Tuleeko sitä hyy? Tästä tulee täydellistä. Parasta tähän rahaan. Ei tää halvemmalla saa parempaa. Jatkakaa. Joo, ja mä oon letkut
otan tässä sitten tämän päivää, ainakin tähän saakka. Täällä on nyt jarruletkut. Siellä on koko hässäkkä eteen. Ja menee kiinni saakka. Periaatteessa etupään jarruliittimet kaikki on tehty. Sitten kun kurkataan sisälle, niin siellä on sylinteri jo paikalla, tai kaikki oikeat sylinterit, kaikki letkut on paikallaan. Sinne tuli vähän siis anturia. Eli siellä on etujarrulle anturi ja sitten kytkilinja anturi on siinä. Sitten siitä lähtee taaksepäin käsijarrulle. Ja sitten tänne tulee vielä anturi. Nähdään sitten kun vedetään käsijarrua tai painetaan jalkajarrua, kyllä sekin näkyy, mutta käsijarru nyt lähinnä. Jalkajarru näkee siitä etujarruanturista. Sitten vielä ainoa mikä puuttuu tästä T-haarasta sitten molemmille takarenkaille. Ja nämä on tosiaan niitä, mitä Niko yrittää tänne saada paikalleen. Siinä on ylivuotosäiliö ja sitten, tai paisintasäiliö ja sitten tulee vielä paineellinen säiliö tuohon sitä ennen. Niin tulee korkki sitten. Sitten pitäisi varmaan miettiä toi vesipumppu. Tehdä pikku letkunpätkä ja joku reikä tuonne lattiaan, mistä pääsee alkaan tekemään letkuja. Täällä on meidän virallinen valvoja. Edunvalvoja. Aulis Kerlander, eli virallinen valvoja. Kahvitauot pidetään ajallaan. Niitähän ei olla ehkä muistettu aina pitää. Onneksi sä oot ihan omatoiminen ja tuot omat kahvit. Niin jo. Kyllä. Joo. Hommeleihin. Pääsinkin tekemään isoa letkua. Mä tuun vääntää ihan tosissaan. Hitsari Hesasta ja Heppi pitää. No en oo varma. Heppi voi pitää, mutta sitä en tiedä pitääkö vede. Oikein tarkka. Se tulee tänne koneeseen ja siitä tulee... Vesi poistuu koneesta. Onko painava? Koita. En koita. Ei hehku punaisena, mutta ei suosittele koskaan. Tääkö tulee hommata uusi ruuvipenkki? Vai hitsaako tuonkin kiinni? Saumaa tulee. Joo, ja kannaket. Mikä suukko sieltä kypärän sieltä tuli? Sua ei olekaan näkynyt, Niko, täällä vähän aikaa. Ei sitten viime vuonna. Se on ollut vissiin firmankaan kiireitä vai? Joo, aika paljon hommaa mitä pitää tehdä ja vielä on tekemättäkin aika paljon. Mikä se sun firma? Se oli Onni Motorsport. Onni Motorsport. Tuolla... Se on niin kuin Nurmijärven puolella, mutta toimitaan siinä Nurmijärvi-Hyvinkään alueella. Okei. Mitä kaikkea te puuhaat siellä? No, autokorjaamotoimintaa, aika pitkälti kaikenlaista. Huollot, korjaukset, varustelut ja sitten tehdään vielä teollisuuden kunnossapitoa, niin kyllä siinä yhdelle miehelle on ihan tarpeeksi. On varmasti. Päivät normiautoja, mutta välillä sulla on siellä vähän erikoisempikin ollut. No joo, ja on siellä. Ja... Nyt siellä on yksi neloskoppainen Supra ja siitäkin varmasti löytyy jossain kohtaa juttua, kun saadaan sitä eteenpäin. Okei. Mielenkiintoista. Mutta hei, kiva saada sut taas tännekin välillä. Että... Tännekin kerkee. Niin. Sä pyysit niin kauniisti. Niin. Kriittiset vaiheet auton kanssa, että saadaan äkkiä se kuntoon, että saadaan auto eteenpäin. Saadaan sen nyt ainakin Marteliukselle ensin. Kyllä. Ja sitten piakkoon pitäisi saada maali, että saadaan sitten TT-Speedille. Mutta... Tää oot kova poika maalaamaan. Joo, kyllä. Kyllä meillä Mastoni 121 tulee pullosta sen kun painaa liipasin.
jos on enää jäljellä. Hyvä. Siitä tulee joku kannake tonne taakse. Tästä tulee pönttö, tekee pöntön kannake. Takapönttö. Takapönttö. Joku paisuntasäiliö. Joo. Vähän täytyy keventää vielä, kun tuo Juha meinasi, että se on liian painava. No onhan se nyt aika No painava, eihän se kun nyt ole. yritetty kaikkemme tehdä kevyttä ja se kaveri laittaa tommosia Satu vähän hidastaa tätä hommaa. 5 millin patarautaa tonne. Eiköhän siitä hyvä Tulee käydään siitä. katsomaan. Semmonen siitä. Pönttö. Pönttöjä on 3. 3. Niin. Tuolla on 1 lisää. Niin. Etkä nyt vaan ajatellut, että Aattelin. uskomaton. Aattelin. Itse asiassa 4. Hieno kanna. Ei oo enää valurautaa, kun on kevennys. Ei oo, nyt se on hyvä, se on kevennyt. No niin, hyvä, tuli approvet sieltä. Joo. On parempi. Jos nää kun loput. Eli ei paljon. Vähän saumaa ja yläkiinnikin. Kyllä. Hieno lomma siinä. Tässäkö? Niin. Peteltä kysyä, että mitä sillä on haettu. Eikä tarkenna.